Tervehdys ja aivan mahtavaa vuotta 2024. Se olisi sitten Korkki TV:n historian ensimmäinen lähetys sisähallista, nimittäin täälläkin pakkasrajat paukkuvat, ei tietenkään ihmisillä. Säähän on pelkkä pukeutumiskysymys, mutta se on tämän Sakemannien tekniikka. Tultiin tänne vähän Helsingin keskuskirjasto Oodiin lataamaan akkuja niin sanotusti. Ja sehän sopii kuin päivän teemaan sähkön hinta. Nyt kun Suomi on kuulemma sähköomavarainen ja tämmöisellä pikkupakkasella sähkön hinta paukuttelee yli 2 euron kilowattitunti, niin panee tietysti kysymään, että mitenköhän meille mahtaisi käydä, jos meillä olisi tuosta sähköstä hiukan pulaa. Muissa Pohjoismaissa on tietysti täysin toisenlaiset puheenaiheet ja Tanskassa kuninkaaksi nousee Reetu, eli Frederik nyt pitäisi tietysti saada jostain Ruotsiin vielä Danny, niin kaikki olisi kunnossa. Meillä täällä tasavallassa on vähän arkisemmat askareet, mutta presidenttiä pukkaa ja presidentin vaalien loppusuoran käynnistymisen näkee siitäkin, että television vaalitentit pyörivät jo täyttä päätä, mutta tiedättekö, mitä eroa on presidentinvaaleilla ja mäkihypyllä? No, tietysti se, että melkoisella todennäköisyydellä näissä karkeloissa 2 suomalaista pääsee toiselle kierrokselle. Venäjällä puolestaan gallupit kertovat kummallisia asioita, nimittäin tuoreen kyselyn mukaan, kun kysyttiin venäläisiltä toiveita uudelle vuodelle, niin 50% toivoi rauhaa ja vain 2% toivoi Vladimir Putinin uudelleen valintaa. Onnittelut pikkuleijonille, ihan hyvihän ne katastrofikisat, niin kuin lehdestä saatiin vielä viikko sitten lukea, niin ihan hyvihän ne katastrofikisat sitten loppujen lopuksi menivät. Loppujen lopuksi se olisi muuten loppiainen tässä viikko sitten. Jotkut yllättyivät tai jopa järkyttyivät siitä, että uuden vuoden aattona alkot olivat kiinni, kun oli sunnuntai. No, järkytys varmaan pahenee, sillä sääntö Suomi etenee nyt sillä tavoin, että tällä kertaa alkot ovat kiinni myös lauantaina. Ja jos tasaisen vauhdin taulukon mukaan edetään, niin ehkä viikon päästä alkot saadaan kiinni jo perjantaiksi. Pysykää lämpimänä.